Tässä Jami Kupärinen häkkiradio täältä Turun Cage 27. Mulla on Teemu Pakkalainen, joka voitti Hyram Rodriguezin toisessa erässä Kimuralla. Mentiin toiseen erään. Mitkä oli fiilikset matsin jälkeen? Matsin jälkeen fiilikset oli hyvät ja oli tosi hyvä, että mentiin sinne toiseen erään. Et se oli oikeastaan vähän niin kuin, totta kai jos ekas eräs pystytään lopettamaan, niin lopetetaan, mutta se oli vähän semmoinen tavoite, että mentäisiin ainakin toiseen erään. No, tässähän oli sulla jälleen kerran huono onne, taidat olla Suomen huono onnesi vapauttelija, koska vastustaja vaihtui taas just vähän ennen matsia. Aiheuttiko se harmaita hiuksia? Aiheutti totta kai. Et oli vähän tehty gameplan niin pitkää ja laihaa vastaan. Ja sitten sieltä tulee lyhyt ja semmoinen vähän skrode ja vaihtelee vasurista oikeeksi, niin onhan se ihan eri homma, mutta ei se gameplan niin sen enempää muuta. Et se on, niin kuin mä oon sanonut, se on sama aina. Et pystyis, jos voidaan voittaa, niin voitetaan, mutta jos ei voida voittaa, niin sitten voitetaan matos. Nyt siinä nähtiin tähän matsiin pystyssä ja se näyttikin tosi hyvältä, se mitä siinä oteltiin pystyssä, niin kuinka paljon sitä pystyy siellä treenataan sieltä salilla? Aina. Pystyy, niin kuin mä oon sanonut, pystyy kehitetään ja matto pidetään vahvana. Ja niin en mä itse ole tyytyväinen tuohon pystyyn millään tavalla. Et ykköset mä osusin, mutta sit se oli jo niin hemmetin kaukaa, niin kun piti toisen kerran lyödä tai vetää polvi tai jotain, niin kaveri liikkui tosi liukkaasti ja vaihteli koko ajan vasurista oikeeseen, niin se tuotti harmaita hiuksia. No kerro vähän siitä lukotustilanteesta. Miten se lukko sitten loppujen tuli? No sehän se kääntys silleen, että mä olin selkähäkkiä vasten ja se koitti viedä mua nuri. Ja mä sain sitten sen kimurautteen kiinni ja sillä oli päätosa mun vatsalla. Kulmasta huudettiin, että vedä kyynärpäitä. Mä haistoin sen tilanteen ja näin, että vois vetää, mutta mä luotan sen verran omaa matto-osaamiseen. Mä tunsin, että se on nyt tiukka. Nyt lähdetään tekemään ja nyt lopetetaan tämä matsi tähän. Et kyllä mä siinä vaiheessa, kun se oli kiinni, niin mä päätin, että nyt tämä loppuu tähän. No, mikä sitten oli se helpotuksen tunne, kun se lopetus tuli? En mä tiedä, tunne vyöry pään sisälle. En mä oikeasti tiedä, vetää sanattomaksi. No sä lähdit sitten juhlistamaan siihen häkin päälle ja sä näytit jotain sinne yleisölle, mitä sä oikein näytit? Kyllä mä näytin mun Brasilian jujitsu ruskeat vyötä ja kunnioitan sitä, mutta mä kerkesin heittää se sinne katsomaan jo faneilta ja kavereille, että sitä mä niin kuin näytin, että siinä se on, mutta se oli siellä katsomassa sitten jo. Sulla on nyt tosi vakuuttava rekordi tähän painoluokkaan ja muutenkin tosi vakuuttava rekordi, niin mitä sä haluat nyt seuraavaksi saavuttaa? Tai onko sun ajatuksia, että mitä sä haluaisit nyt niin kuin sitten seuraava vastustajan miettien? Helppo vastaus. Next level. Mikä on next level? No aina vaan parempaa ja kovempaa, niin kuin nyttenkin, koko ajan. Olisitko sä valmis mestaruusmatsiin? Aina valmis pitää olla, mutta niin on siihen töitä vielä. Pakko muuten sanoa, ihan jos kamera voi tulla pikkasen lähemmäksi, nyt on miehellä Suomen vapauttanut tyylikkäimmät viikset.